pistää tosta vielä, mä pistän rockit vielä pois. Joo, onneksi olkoon Matilda tuossa syntymäpäivässä ankennusta kertoa, että vuodesta 75 hän on ollut SCN fani. Susta ei lenni ihan vielä silloin ollut tietoa. Ei, kova matsi tänään. Sulle myös yksi maali ton 60 minuutin aikana. 4-0 tilanteesta kolmanteen erään ja lopputulos on 6-4. Lenni, kommentit matsista. No joo. Hyvä alku siihen eka ja toka erä, ja sitten kaverit tuli pikku momentumi siihen kolmannen erän alkuun, mutta onneksi saatiin raamattua täydet pisteet, kun me ansaittiin. Mikälaisia mietteitä tuossa pelaajalla siinä vaiheessa on, kun se on se 4-0 ja huomaa, että kaverilla alkaa juna kulkemaan, niin käy sä Lenni esimerkiksi minkälaisia asioita siellä vaihtopenkillä mielessäsi? No ei siinä hirveästi auta miettiä muuten kuin seuraavaan vaihtoon, ettei ole miettistä, että kaveri oli flowbackilla, keskittyy siihen omaan tekemiseen, hoitaa hommat mahdollisimman hyvin. Kova viikko tänään, tuossa on päävalmentaja Apu Selinkin kommentoi viikkoa Helsingistä 1 piste, Kouvolasta KK:lta pari pistettä ja tänään 3 pistettä, eli 6 pisteen viikko, niin kuin sanottu, niin totta kai tärkeitä pisteitä, kaikki tyyni, niin jos Jukan koko viikkoa vetää nippua, niin Lenni Kivinen, missä asioissa S onnistu tällä viikolla? No tietysti ihan aikaan oli kolme kovaa peliä, saatiin jokaisesta raunittua pisteet, kaikki pisteet on tällä hetkellä meille erittäin tärkeitä. Tästä vaan kympi joukkoon pääsystä, niin kyllä mun mielestä kaikki kolme peliä oli pääosin tosi hyvää peliä, mutta pelien sisällä tuli pieniä semmosia vaiheita, missä kaveri oli saumat, pääosin hyvä viikko. Tässä on pitkin tätä alkanutta kautta on jauhettu jo loputtomiin asti tehottomuudesta, mutta nyt viime aikoina jyvä on ainakin jossain määrin löytynyt, ja varsinkin täällä kotihallissa on tullut laatta löytymään verkkoon aika lailla hyvin. No joo, niin kuin mä tuossa erätaululla sanoin, niin on se hienoa tehdä tää maaleja, että saa fanit mukaan ja hallin mukaan tähän hommaan, niin sit saa kaikki virtaa. Tässä on kovia matseja, totta kai tulossa semmoinen 1,5 kuukautta on runkosarja jäljellä, kun runkosarja päättyy maaliskuun 14. päivää. Hyvä pöhinä on päällä, totta kai kiinnostaa kovaa kamppailua taistolla siellä sijoilla 8, 9, 10, 11, 12, eli pienillä eroilla mennään, niin tämä tarkoittaa sitä, että niitä pisteitä on totta kai raamittava. Se on just näin, että joka peli on meille nyt melkein kuin pudotuspelejä, että saadaan niitä pisteitä, että ei auta tulla yhtäkään ohi peliä. Toivotaan. Helmikuussa me jatketaan sitten pelien parissa täällä kotona 7. päivään HPK. HPK-matsi täällä, pari vierasmatsia siihen on vielä ennen luvassa. Lenni, kiitoksia tästä haastattelusta. Laitetaan pelipaito huoltokauppa käyntiin ja onnittelut vielä voitosta. Kiitos. Kiitoksia Lenni. Pullo piiloo. 300 huudettu Killisen painosta ja totta kai mies on myös maajoukkueesta tuttu, eli yksi paali tehty tällä paidalla tänään numero 20 Nimarilla varustettu. Ensimmäinen huuto oli 300, en nähnyt kyllä yhtään, että mistä se tuli, mutta tuolta näkee. 300 oli ensimmäinen huuto Killisen Tällilan painasta, huuda lujaa. 400 kättä pystyyn, meillä on 400 euroa siellä ensimmäisen kerran laitettu tiskiin. Ja 400 eurolla saa myös toisen napautuksen. 400 euroa ensimmäinen kerta. Toinen kerta, meneekö 400 eurolla? 400 euroa, painetaanko siihen? 400 euroa ensimmäinen. 4,5, noni. 4,50. 450 euroa Killisen tän ehtoon paita. On muuten kauhean kosteen, ihme kyllä. 450. Ensimmäinen kerta 450 euroa Killisen paita. Toinen kerta 500. No niin. Siellä on kova kilpailu käynnissä. 500 euroa. Ensimmäinen. 500 euroa. Ensimmäinen kerta. 500 euroa. Toinen kerta. Lähteekö 500 eurolla? 500 euroa huudettu ensimmäisen kerran, toisen kerran. Ja 500 euroa. Kolmas kerta. Onneksi olkoon, sinne menee. Eerolla on paita, hänellä on rahat.